Pelotto torjunta vuoto. Mä päin. Mahti vaan dispelas. Kyllä. Mahti, heitä se pois, sulla on jo 5 säkkiä. Monalla on nyt. Niin. Onko tose? On. Ottakaa vaan 2 tai 3 stäkkiä niin, missä ei Mara tarvitse juoksee. auttaa. Sitten vaan heität se seuraavalle. Juoksee tuon reuna. Joku toisen vaivun. Kanna sitä. Joo, yritän kovasti. Tiedän miten nää toimii. Sitten sä näihin tuuli. Ei tää mun tuuli. Tuuli tarvii kans, koska se hirveytyy koko ajan. Ottakaa monan puolella 2 tuulia. No mä kuolen, kun mä... Ei, mut mä voin tehdä tätä tosiaan miten. Backpedlaan seinää vaan. Missä se on? Se pitää poimia heti ylös. Juoksee, miksi kuollut? Teit 3... Aaten. Siinä on joku uus tommonen vitu Wardeni. Ei no. Mä just yritin sanoa, että toimii. Tää Mahtille. Gabriel jatko. Mahtilla on. Mä pistän Dragun nyt. Sittu special action putten. Rutse pistää sitä. Rutse pistää. Mä oon käyttänyt. Torat Me vähän se yrittää klikkailla tuonne Antoniin luultavasti. Haistakaa nyt vittu siitä.